Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan Suomen ykkösmediaa SAT-uutisia, jossa uutiset ovat tuoreita ja juontajat ovat... Mitä ne on? Minä olen Petteri Pohjoinen, hyvää iltaa. Ja minä olen Susanna Seppä, hyvää iltaa. Ylläksellä, oliko se ylläs? Anteeksi, uudestaan, anteeksi. Tervetuloa seuraamaan Suomen ykkösmediaa SAT-uutisia, jossa toimittajat ovat tuoreita ja uutiset ovat askettomia. Ja niinku, jättiin tuommoinen. No niin, otetaan sitten uutisia, jossa toimittajat ovat tuoreita ja uutiset ovat... Mäkin osaan jo kohta tollain. Sieltähän oli jo löytynyt jo merkittävästi historiallista tavalla. Sieltähän oli jo löytynyt merkittävästi pyörissiä lympyrää. Ei sä jää taas kiinni siihen. No niin. Sieltä oli löytynyt jo merkittävästi historiallista tavaraa. Eiköhän ne... No niin. Just kun se lähtee menemään, niin... Aloitetaan. Ja eiköhän ole aika ottaa yhteyttä... Se melkein. Sieltä oli jo löytynyt merkittävästi historiallista tavaraa. Saatana naamut! Siis kun näkee sivun silmällä, kun näkee nyt. No niin. Kortteri menee. Voimia, Mauri. Mielenosoitus Tyrvänävällä. On ikään kestä. Kyllä mä kuulin sen. Tervetuloa takaisin mainostauolta. Jatketaan vielä hetken urheilun parissa. Erikoistoimittajamme Pertti Ahokallio on paikalla reportoimassa ja myös raportoimassa. Miksi sä lukee kuulemma? Eikö meidän pitäisi tietää se? Otetaan se pois siitä. No niin, että me katsotaan Kaija tonne päin jo. Käy. Juha alkaa strippaamaan. Mä nauroin jo tossa alussa. Voi helvetti. Koska toi Juha alkoi strippaamaan oikeesti. Voiko tulla popcorni-allergia? Maissi-allergia. Syömään. No ota uusis. Mä sanoin jo tuohon justiinsa sen, sit kun olet syömään. Niin. Saanko just samaa aikaa, kun sä sen liikkeen? Joo, eli mä syön ensin sen siihen. Tällä viikolla koko Suomessa voidaankin varautua jo laskettelusesonkiin, sillä lämpötilat... No niin, uudestaan. No niin. Tällä viikolla koko Suomessa voidaankin varautua laskettelusesonkiin, sillä lämpötilat... Vittu, on vaikea sana. Lämpötilat ovat reilusti alle, tai reilusti miinuksella. Reilusti pakkasen puolella. Teidän auto nyt... Noniin, heti, kato. Sehän on Mauri! Moi! Sehän on Mauri on tullut! Vihdoinkin saapunut! Täällä... Vittu! Akutorvi ja Luopioisten urheilukenttä. 2 vuotta sitten täällä järjestettiin suunnistuksen Suomen mestaruuskilpailut, joissa Markku Aro katosi ja... Rouvan tikku äsken. Ei oo todellista! Äkkiä! Torni Tyrnävä. Olemme täällä olleet. Okei. Noniin, noin. Taas.